Money Chain 150 peliä. Kiitos. Mitkäs noi on? Aina. Mä oon hankkinut tällaiset okulaarit. Ja katso nyt. Tuumu kiisseli. Yllätti. No sitä tammaa ei kovin moni veikannut vankolle. No kyllä se aurinko paistaa pervojen Makuuhuoneeseen. Vaikuttaa. Meidän täytyy ruveta käymään Kukkakaupan kautta. No mun pitää ruveta veikkaamaan persuksi, jos voitot on tollassa. No paljon sä sitten yleensä oot voittanut? No mä panostan aika. Eestä ja takaa. Pitkältihän kysymys on tästä atmosfääristä. Kyllä tällainen rahatukko nostaa tunnelmaa. Pariisiin yllätysmatkalla. Paljon sinä sitä on? 30 €. Onneksi olkoon. Kokenut veikkaajakaan ei kovin usein tommosiin potteihin törrää. No Seppo, ei tää nyt oli pelkkä tekopyhä. Laitellaan tuuria. No enkä. No.